Tervehdys! Mä oon Oravaisen Timo, teknisen käsityön lehtori ja toimin täällä Nurmeksessa. Tänään on tarkoitus katsoa Mi'kmaq-hitsaukseen liittyviä asioita. Käydään aluksi muutamia turvallisuuteen liittyviä asioita. Eli hitsattaessa syntyy kipinöitä, kaikenlaisia kaasuja sekä kirkas UV-valo. Tietysti lisäksi tulee myös lämpö, joka syntyy siinä hitsausvaiheessa, kun metalli sulaa. Näitä varten pitää meidän aina suojata itsemme. Ensimmäisenä täytyy muistaa laittaa kohdepoisto päälle, jotta hitsattaessa syntyvät palokaasut, tämmöiset epäpuhtaudet, menee pois eikä mene hengitysteihin. Toiseksi täytyy suojata itsensä kipinöiltä ja tulipalon riskiltä. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että käytetään palaamattomia materiaaleja vaatetuksessa, mieluummin ottaa hitsaushaalarit päälle ja käytetään niitä. Sitten käytetään kunnon paksuja nahkarukkasia, hanskoja, jotka suojaa käsiä kipinöiltä, UV-säteilyltä sekä tietenkin lämmöltä. Ja voi käyttää, suosittavaa on kyllä käyttää tämmöistä huppua, eli sillä suojataan pää ja niska kipinöiltä. Sitten tärkeinä on hitsausmaski. Meillä on käytössä täällä tämmöiset aktiivimalliset maskit, eli ne tummenee automaattisesti siinä vaiheessa, kun tuossa hitsausprosessissa kipinä syttyy. Ja se on tärkeää siinä mielessä, että tämä hitsauskipinä on niin älyttömän kirkas, että sen vaikutuksesta silmä voi vaurioitua ja se on semmoinen lumisokeuteen verrattava tila, joka kyllä korjaantuu aikojen saatossa, mutta muutamassa päivässä tai mitä se nyt onkaan, se vähän riippuu yksilöllistä henkilöistä. Mutta joka tapauksessa se saattaa aiheuttaa semmoisen sokeustilan, joka tuntuu vähän niin kuin hiekkaa silmissä. Seuraavaksi katsotaan tuosta muutamat perussäädöt, mitä tuollaiselle koneelle pitää tehdä ennen kuin ruvetaan hitsaamaan. Elikkä ensimmäiseksi tulee avata kaasupullo. Eli täällä on pullon päässä venttiili, jota käännetään avaussuuntaan. Eli täällä lukee close ja open. Eli avataan se pullo. Viisarit tämä osoittaa pullon paineen, eli paljonko siellä on vielä kaasua jäljellä, ja tämä virtausnopeuden, kuinka nopeasti sitä tulee sitä kaasua tuolta pistoolista ulos. Meillä käytetään argon hiilidioksidiseosta, eli meillä on MAG-hitsaus, tämä tapa mitä me käytetään. Sen jälkeen tosiaan käännetään virta päälle. Hitsauslaitteesta, kun ruvetaan käyttämään, kannattaa katsoa, että valitsin täällä on automaattiasennolla. Silloin power-nappulaa kääntämällä saadaan säädettyä kaikki arvot. Tärkein arvo täällä oikeastaan, mitä kannattaa seurata, on tuo materiaalin paksuus, eli se kuinka paksua teidän materiaali on, jota te hitsaatte. Sen mukaan valitaan tänne oikea arvo. Sen jälkeen tänne säätyy langan syöttönopeus oikeaksi ja jännite sopivaksi. Dynamikilla voi sitten säätää hienosäätöjä, joita sitten tuossa hitsauksen aikana tarpeen vaatiessa tarvitsee tehdä. Sitten tärkeä seikka, mikä kannattaa seuraavaksi muistaa, on suojakaasun ja virransäädön lisäksi maajohto. Maajohto tulee olla lähellä kappaletta, jotta ei synny virran katkoja matkan varrella.
Mulla on tapana yleensä kiinnittää tämän suoraan kappaleeseen mahdollisimman lähelle hitsattavaa kohtaa. Tällä eliminoidaan se turha virrankulku jossain pitkillä välimatkoilla. Täällä on hitsauspistooli. Hitsauspistoolissa on liipasi, jota kun painetaan, sähkövirta rupeaa kulkemaan ja lisäänelankaa tulee tuolta ulos ja samalla suojakaasua tulee suuttimesta ulos. Lanka tulee katkaista aina semmoisessa noin sentin mittaiseksi, eli varsin lyhyeksi. Jos on hirveän pitkä, lanka vaan syttyy itsestään palamaan. Näin. Ja jos se on liian lyhyt, se saattaa palaa tuonne suuttimeen kiinni. Langan katkaisu tehdään tämmöisillä pihdeillä. Iho kannattaa suojata voimakkaalta UV-säteilyltä, joka syntyy tuossa hitsauksen yhteydessä. Ja se vastaa ihan niin kuin voisit jossain biitsillä ja polttisit itse auringossa. Elikkä suojatkaa iho. Todellakin tärkeää on suojata silmät aktiivimaskilla tai passiivimaskilla, se on ihan kummipaa, kummasta tykkää. Se valokaaren synnyttämä valo on todella voimakasta ja siitä syntyy UV-säteilyä, joka vaurioittaa silmiä, mikäli sitä katsotaan pitkän aikaa. Kappaleet lämpenee, kun niitä hitsataan. Ja sulametalli on varsin kuumaa, siihen ei kannata koskea paljain käsiin. Eli jos muistakaa käyttää suojahansikkaita. Hitsattaessa syntyy myös kipinä. Ja kipinöiltä kannattaa suojata silmät, iho, vaatteet, ympäristö. Kannattaa olla huolellinen kun hitsaa, ettei mikään pakkasyy tule. Muista laittaa kohdepoisto päälle, jotta valokaasut menevät pois. Sinun ei kannata hengittää niitä. Eiköhän siinä ollut kaikki. Ei muuta kuin hitsaamaan. Moi moi!